Meneekö teillä? Sen kappale menee hommista. Kohta otetaan sitten Tuula Lindeman laulamaan, mutta ensin annetaan Heiskallekin vähän äänenvuoroa. Marcel. Mäysiin. Mä lähden lauluun. Lähdetäänkö koko bändi? On kyllä vituttaa, kun nyt kävijäs nyt mua olkaa koputtaa. Hän korvaani lenkusta, pikkuisen tuohen. On sulla kuin 500 rintaman seeni. Hän lupaa satsakuntaa, sutta rikkoa miehen teet. Jos hänkin kuulee piirsut, se käykkulettaa sen, hei! Sit painaa me hiiheen, on sultanan marsiin. Siellä alastomat tyttäret, ja jos on sanon ei. Ja poliisit on päissään, ne uivat jakessa. Ja hohan pinkkiturkessa, ne varten pakessa. Hei! La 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 la. Sen jätkän ilmi annoin, nappas sen NKVD. Ja kaiken varalta myös veivät minut vankeuteen. Hei! Menon tuli, sadan ja kuolivat. Se jonka ilmi annoin ei vaan päässyt vankilaan. On vaan se mulla unelma, sen joskus todeutan. Ei olla tai toisella, sen en matkustan. Siellä poliisit on päissään, ne uiton edessä. Ja huolen pinkkiturkeessa ja varten korkeessa. La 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 la. Yeah.